Morjens, mä oon Jesse ja mä teen uutta video ja ja mä kerron itsestäni 3 faktaa ja ne on ulkona oleminen ja puukässä ja videon ottaminen joita. Ja jos ei, siis mun kaikki videot melkein tulee otettu ulkoa, koska mä tykkään ottaa ulkona videoita, koska ulkona on kaunis keli ja luonnon valo, niin siksi mä tykkään ottaa videoita ulkona, mutta sadepäivinä tietysti ollaan sisällä, että ei mennä kastelemaan uutta kameraani. Minkälainen laatu? No mä kerron. Kun mulla on vasta puhelin niinku kuvaamassa, niin siksi tässä on vähän huono laatu, niin siksi kesällä mä saan oman kameran, niin sitten mä alan sillä tekemään videoita. Pari pelivideoa ehkä tulee sadepäivinä ja sitten ulkona tulee niinku enemmänkin haastevideoita ja näitä. Että niin. Jesse kuittaa ensimmäisen videon. Morjens, nähdään.